Alma. Tekninen tieto luotettavasti tänään ja huomenna. Teollisessa ympäristössä tekninen tieto on kriittistä, mutta monella tehtaalla se elää yhä erillisissä järjestelmissä ja kansioissa. Näin on myös Paavon tehtaalla. On erilliset ratkaisut muun muassa kunnossapidolle, prosessitiedoille, automaatiolle sekä projektien hallinnalle. Lopputuloksena syntyy päällekkäistä työtä ja epävarmaa tietoa. Pahimmillaan nämä puutteelliset tiedot aiheuttavat riskejä sekä tuotantokatkoksia. Jussin tuotantolaitoksella arki näyttää toisenlaiselta. Jussi käyttää Almaa, joka kokoaa teknisen tiedon, dokumentaation ja muutoksenhallinnan yhteen paikkaan. Kaikki tieto on aina tallessa, ajan tasalla ja kaikkien saatavilla, myös mobiilisti. Kun esimerkiksi uutta laitteistoa otetaan käyttöön, tiedot päivitetään suoraan Almaan. Sama järjestelmä pitää sisällään myös suunnittelun ja automaation muutokset, projektien kustannukset ja edistymän, tuotannon ja kunnossapidon tapahtumat sekä työturvallisuuteen liittyvät havainnot ja kehitysideat. On kätevää, kun kirjaukset voi tehdä mobiilisti, tieto löytyy aina yhdestä paikasta ja tietoihin pääsee käsiksi missä tahansa, Jussi toteaa. Kun tieto kirjataan vain kerran ja samaa tietoa hyödynnetään kaikkialla, toiminta tehostuu, virheet vähenevät ja toimintavarmuus paranee. Vieraillessaan Jussin tuotantolaitoksella Paavo huomaa, että Alma myös mukautuu toiminnan kasvuun. Sen voi ottaa käyttöön kokonaisuutena tai vaiheittain tarpeen mukaan. Hyötyjä syntyy, kun järjestelmäviidakon sijaan käytössä on yksi integroitu kokonaisuus ja tekninen tieto pysyy yhdenmukaisena koko laitoksen elinkaaren ajan. Me Almalla olemme kehittäneet toimivia ratkaisuja teknisen tiedon elinkaaren hallintaan vuodesta 1986 lähtien. Kehitämme ratkaisuja tiiviissä yhteistyössä asiakkaidemme kanssa ja varmistamme, että käytössä se on ratkaisu, joka elää tuotannon ja teknisen ympäristön mukana myös tulevina vuosikymmeninä. Alma, tekninen tieto luotettavasti tänään ja huomenna.